cabeza. Apua. Tässä on pian.
Is that done a fight? Stella, pystyykö? Ei oikein ottanut selvää. Pystyykö? Ei tarvitse. Ei tarvitse pystyä. Mitä ei tarvitse? Ei ilmeisesti tarvitse vaihtaa. Se ei vaan oikein tarvitse. Hereillä, Henna! Hyvä nyrtsi! Nosta! Jees, pelaamalla vaan! Tarjoa syöttösuuntaan! Eteen kaikaraa! Liikuta vaan! Roosa, ei saa itselle vähän enemmän tiloa liikkumalla siitä tytöstä kauemmas. Tai kääntää peliä siitä, saat palloa enemmän. Nenä kääntyy, ei mitään, se oli ja meni. Tiivistä nyrtsiin. Valmiina tytöt vaan helppoihin syöttöihin, että on heti valmis. Hyvä oli, hyvä Stella. Tätä kolme, ei yksi voi nousta vähän, kuka menee vähän. Anni! Vai sinä ollaan?
Emmi. Uila. Sofia menee laitaan, niin tuu tota niin Heidin kanssa keskelle. Tiitu!
Eteenpäin vaan!